No niin, hyvät ystävät. Minulta on kysytty, että mikä on eduskunnan toimivalta. Näyttää siltä, että monella menee hiukan sekaisin, mikä on kuntien, mikä on maakuntien, mikä on eduskunnan, Pohjoismaiden neuvoston, Euroopan unionin ja miksei YK:nkin toimintakenttä. Ja varsinkin nyt, kun eduskuntavaalit on tulossa, niin moni kyselee, mitä eduskunta päättää, mikä on eduskunnan toimivalta. Eikä lyhyesti muutama sana. Suomihan on tasavalta, jota hallinnoidaan demokraattisesti. Valta on kansalla ja puhutaan, että meillä on edustuksellinen demokratia ja yleensä 4 vuoden välein meillä on eduskuntavaalit, jolloin valitaan maalle eduskunta ja eduskunta keskuudestaan sitten valitsee hallituksen. Kun puhun 4 vuoden periodista, se on se lähtökohta, mutta joskus eduskunta voi kaatua myöskin luottamuspulaan, mutta viimeisten vuosien aikana Suomessa on pyritty menemään siinä, että 4 vuoden ajan eduskunta istuu. Mitä eduskunta sitten päättää? Mitkä ovat sen keskeiset tehtävät? Eikä kaikista keskeisin on eduskunnalla lainsäädäntövalta. Eduskunta tekee lait, jotka koskettavat koko Suomea. Toinen keskeinen asia on, että eduskunta tekee talousarvion, Suomen talousarvion joka vuodelle. Ja kolmas on se, että eduskunta solmii kaikki kansainväliset sopimukset Suomen ja muiden maailman maiden ja kansainvälisten järjestöjen välillä. Myös lisäksi eduskunta voi käsitellä muita hallituksen sille esittämiä asioita, mutta lähtökohtaisesti lainsäädäntövalta, talousarvion rakentaminen ja kansainväliset sopimukset on se, mistä eduskunta vastaa. Näin ollen sitten, kun puhutaan kuntataloudesta ja kunnista, kuntien tehtävä on ihmisten palveluiden turvaaminen. Ja toki se linkittyy sillä tavalla eduskuntaan, että eduskunta tehdessään lakia ja talousarvioita määrittelee esimerkiksi kuntien valtionosuudet. Määrittelee sen, mitkä tehtävät on kunnan tehtäviä ja mitkä ovat valtion tehtäviä. Myöskin se on hyvä muistaa, että paljon tänä päivänä on annettu maakunnalle itsehallintoa, eli maakunta päättää sitten monista suurista hankkeista, vaikkapa teiden rakentamiseen liittyen tai alueen kehittämisestä muuten. Toki noihinkin voidaan pyytää sitten eduskunnalta ja hallitukselta apua talousarvion kautta, mutta lähtökohtaisesti on näin, että Suomessa on pyrkimys siihen, että asioita hoidetaan lähellä ihmisiä. Ja eduskunnan vaikutusvalta on siis lainsäädäntövaltaa, talousarviovaltaa, joka koskettaa koko maata. Sitten 2 kansainvälistä yhteisöä tai Pohjoismaiden neuvosto, joka on enemmänkin tämmöinen asiantuntijaelin tänä päivänä. Ja toinen on Euroopan parlamentti, Euroopan unioni, jossa Suomi on sitten mukana Euroopan unionissa jäsenenä. Jonkun verran lainsäädäntövaltaa, mitä yhdessä on päätetty antaa, on luovutettu Euroopan parlamentille. Mutta suhteessa Euroopan parlamenttiin on myöskin hyvä muistaa, että eduskunta tekee yhteispäätösmenettelyn kautta tätä lainsäädäntöä ja näin ollen myöskin eduskunta vaikuttaa Eurooppa-asioihin ja kansainvälisiin sopimuksiin, niin kuin se yksi eduskunnan keskeisiä tehtäviä myös oli. Eli vielä kerran pähkinänkuoressa eduskunnan valta on lainsäädäntövaltaa, talousarvio Suomelle vuosittain ja sen lisäksi eduskunta päättää kaikista kansainvälisistä sopimuksista.